Minkälaiset feelingit on tässä, että aamulla oli aikamoinen ruuhka? Miltä tuntuu nyt? No tänään perjantaina on varmaan nyt tämän viikon ylivoimaisesti vilkkain päivä. Se näkyy kyllä varmaan tuolla autojonossa ja autoparkkipaikassa ja vuokraamossa. Meillä on kalusto loppu ja illallahan tässä painetaan vielä 21 asti. Siellä on rinnediskoa, kun on 19-20. Oho, oho. Tuossa kohta pitäisi tulla Kemiöstä 49 plus ohjaaja, en tiedä mistä mä välineitä kohta tein. Okei, hieno homma. Oli tosi rauhoista suhteessa. Ihmeteltä just, että missä ihmiset vähän niin kuulaa, mutta nyt käy kerran vuodessa, niin se saattuu nyt tälle päin. Kyllä, kyllä. Niin, iltana. Se oli lauantaina. Joo. Oli 1300, nyt varmaan lähellä ehkä 1000. Jopa mattohissilläkin oli melkoinen ruuhka, mutta tuo laitimainen hissi näytti vetävän ihan kivasti siellä. Kyllä hissikapasiteetti varmaan on tällä määrällä vielä mikä. Mutta vaikka on kiire, niin tulee yrittäjälle semmoinen mukava fiilis. No kyllä tässä joo, koska hiki on vähän, mutta ei sillä. Selvä. Joo. Tämä on niin lyhyt aika, että tänään vaikka se ei ole päällään. Kyllä, juuri näin. Niin okei, kiitos sulle haastattelusta. Joo.